Tänä aamuna sain pienen oivalluksen huudettuani yhtäkkiä Lealle. Sellaan silvittävä niin kuin luja. En muista sanoa. Ja jostain pienestä asiasta. Sitten mä sanon, että juuri se, että se oli tätä pientä, semmoista. Niin se sai minussa niin aikaan semmoisen valtavan vastareaktion. Lapsethan rupesi itkeä ja parkumaan. Ja Lea sanoi, että kyllä sitä huutaa, mutta eniten häntä niin kuin loukkaa tai niin kuin loukkasi se, että ovet oli auki tuonne käyntävään. Kaikki varmasti kuuli, jotka nyt oli lähistöllä. Ja mua taas niin kuin vitutti se, että nimenomaan se, että jos se rikkoo niin kuin näitä kerrostalon normeja, niin mä oon niin kuin iloinen kaikessa semmoisesta, mutta semmoinen niin kuin turha oli se mitä tahansa toisen päälle syytämistä, niin sitä mä pyysin. Ja hyvä kun sulla Pekalle on ruokaa, kun se on tuossa töissä. Oi. No niin, hei. Eipä mitään. Tuossa pitää toi puuro. Etä. Onko joku kuulla? Mä menen tässä kirjaan. Kato, ukalaki. Ai mitä, puuro vai? Tämähän on jo. Entäs sulle? Ahaa, sieltä tulee toinen. Thank you.